Onnistuuko nopeat hyökkäykset vai onnistuuko Raifu pallohallinnan kautta? No nyt tällä kertaa onnistuu. Lehtonen syöttää ja maalintekijänä Iina Hämäläinen. Raifu siirtyy minuutin peli. Enveena pääsee kääntymään siinä Sinisalon ahdisteluista huolimatta. Saa syötettyä numerolle 14. Amalia Aarniolle, joka tekee kauden kolmannen maalin. Sinisalo ukko. Sinisalo puolustaa vielä tilanteen ja näin PU pitää pallon. Murtonen. Ja näin ottelu on 1-2. Cecilia Sesku Murtonen kaventaa 1-2 ja koti. Alkea pää. Envenaa. Pääsee sieltä Hirvensalon ohi. Saako Envensalo pallon eteenpäin? Kyllä saa ja nyt kyllä pomppii. Tekla Valkea pää ja ahdasta tuommoisen lyhyen kulmapotkun jälkeen ja näin Raifu kääntää. Fager, Hämäläinen ja Kiia Mari Muurinen onnistuu siirtämään Raifu.